Oi prinsessa, eräs haluaa kuollakseen tutustua sinuun. Jafar! Irti hänestä! Tää Ali, prinssimme siis hän lienee lainkaan. Huuliltain lue se vain, se totta on niin. Hän valheillaan satuttaa, on aina olevinaan. Katso nyt kuka prinssi on Ali! Vai sanoisimmeko Aladdin? Jasmine, minä yritin kertoa. Olen vain... On Ali, mitättömin köyhä Aladdin. Rahaton, uskomaton, köyhä on siis. Ei liene kai salaisuus, on höllö persoonaus. Ei rahat taskunsa paina, kun hän salaakista lähdön lentävimmän. Kun rahat haituu ja kosta maistuu ja maailmoin ääriin.